Tervetuloa tuossa kanavalle. Tänään ihmeteltäisiin tämmöistä Yakitori-grilliä. Tämän grilli-ihmettelyn lisäksi me tehtäisiin vartaita, sitten semmoista tare-sossia siihen vartaiden kerran ja grillailtaisiin niitä sitten tuossa pihamualla vielä vähäsen. Mutta ruvetaanpas kahtelemaan tätä grilliä ensiksi. Eli tämmönen Conro-grillihän koostuu muutamasta osasta, eli metallikehikosta ja sitten tuommoista tulenkestävistä tiilistä, jotka on siinä metallikehikon sisäpuolella. Lisäksi siinä on tuommoiset luukut, millä voi vähän ilmavirtaa kontrolloida, pohjalevy, jonka päälle ne hiilet kasataan ja tuommoinen hyvä teräsritilä sitten, missä niitä itse juttuja paistellaan. Hiilenä näissä Conro-grilleissä käytetään tämmöistä Pinchotan hiiltä, joka on huomattavasti paljon kovempaa kuin mitkään nämä normaalit grillihiilet, vaikka vertaisi johonkin kovapuisseen barbecue-hiileen tai normaaliin savustushiileen. Näiden hiiliä ei pitäisi myöskään savuttaa hirveästi ja lisäksi näillä saa aika korkean lämpötilan aikaiseksi. Mutta katsotaan miten se onnistuu, päästään sytyttelemään niitä. Eli tänään nuo vartaat tehdään tämmöisistä kanan koipireisipalasista ja ne ensiksi pitää leikellä se lihan mukaan vähän eri palasiksi. Et suohan ne vartaat oman tyyppisiksi joka kohdasta. Eli ensiksi irrotellaan nuo koivet noista reisistä ja tuosta nivelen kohdalta varovasti kun veitellä nitkutellaan, niin sieltä löytyy kohta, mistä se menee ilman väkivaltoa hyvin poikki. Tämän jälkeen etsitään tuosta koivesta tuo luun alapinta ja siitä sitten sitä luun pintoa myöten ruvetaan veitenkärjellä sitä luuta irrottamaan. Ja pyöritellään siinä ympärillä ja sitten suohan se koko luu helposti siitä poikkea. Tähän soveltuu hyvin tuommoinen teräväkärkinen veihti, koska sitä terävää kärkeä tarvitaan tuossa kun kierretään sitä luuta ja suohan lopuksi irti se sieltä lihaksista. Tästä syntyy sitten 3 tämmöistä lihapalasta nahkoineen. Sitten ruvetaan seuraavaksi reisipallaa tuosta nitkuttamaan. Tuossa etsitään se luukohta sieltä. Terävällä veitellä siitä kärällä vähän sitä luuta ruvetaan kiertämään. Kun ollaan se luu suotu irti, niin sitten ruvetaan sitä levyä tai mikä siinä nyt onkaan jäljellä semmonen reunapala, niin vielä se siitä poikkeaa. Terävä veihti on olla hyvää tässä hommassa ja sitten kannattaa myös huolellisesti tätä tehdä. Ei ole minnekään kiire, koska tässä on helposti sitten jäljellä vaan kasaa nahkaa, jos rupeaa hirmu vauhdilla tekemään. Ainakin mulla harjoittelua tarvii vielä aika paljon, että tuo edes nopeasti sujuus. Luut ja ylimääräiset roippeet, mitä tuosta jääpi, niin pistetään sivuun, koska niitä tarvitaan tuossa myöhemmässä vaiheessa sitten. Ja sitten lopuksi näistä reisipaloista irrotetaan vielä tämmönen erillinen lihas, josta tehdään omaa varras. Tämän pitäisi olla semmonen hyvin rasvainen ja murre palanen, niin se kannattaa laittaa tuohon sivuun sitten. Jos minä en olisi käyttänyt noita kaupan valmiita koipireisiä, niin tuossa olisi vielä semmoinen erillinen lisäosa kanssa leikattavana irti. Mutta nyt kun nämä on näitä kaupan valmiita, niin se on jäänyt sinne toiseen piään. Sitten ruvetaan leikkelemään näitä tuohon vartaisiin sopiviksi. Eli idea on, että nämä kaikki palat olisi suht samankokoisia ja saman paksuisia, jotta ne kypsyy sitten tasaisesti tuossa grillissä. Ja väliä ei oikein ole, että mitenkä päin näitä palasia leikkelee, kunhan ne on samanlaisia. Pidetään kuitenkin nuo eri jalaosista olevat palaset erillään, niin saadaan samaan vartaaseen aina samasta kohtaa olevaa lihaa. Kaikki ylimääräiset leikkauspalaset sitten laitetaan sivuun ja tehdään niistä sitten jauhelihaa tässä myöhemmässä vaiheessa. Minä teen tuon jauhelihan ihan veitellä leikkelemällä ja hakkaamalla vaan palasiksi. Ei tarvi ihan älyttömän hienoksi jauhaa, koska siitä jääpi sitten vähän semmoista tekstuuria siihen vartaaseen tai pullaan, mihin se haluaa käyttää sitten. Ja seuraavaksi ruvetaan tekemään vartaita näistä eri lihanleikkausosista. Eli yritetään pitää samat osat aina samassa vartaassa. Osa vartaita laitan väliin tuommoista kevätsipulia, se antaa siihen ihan hyvää makua. Siinä voi käyttää mitä tahansa muutakin välissä. Ja noiden vartaiden tekohan on helppoa, että pikkusen taittaa niin kuin kaarevaksi lihaa ja sitten tyrkkää tuo tikun tuosta läpi. Ja kannattaa tyrkätä sitä tikkua leikkuulautaa vasten, niin se menee huomattavasti helpommin läpi tuosta lihasta ja pysyy kontrollissa eikä sojota sormeen sitten. Minä tässä ensimmäisenä vartaassa tein vähän niin kuin tälle ilmassa pien ja seuraava on sitten että leikkuulautaa vasten tuon tikun työntää, niin huomattavasti helpommin mennyt. Ja toki tuo tikku voisi olla terävä. Mulla oli tämmöisiä tikkuja, jotka on ihan äärimmäisen tyhsiä, niin ne ei mennyt mennä tuosta nahasta millään läpi. Sen takia tässä vähän säätöä oli. Ja sitten kun tuo varras on kasassa, niin leikellään nuo reunat vielä tasaiseksi, että se on nätin näköinen ja paistuu taas tasaisesti. Siihen voi jättää kärkeen näkyviin semmoisen 1,5 senttiä tikkua. Enempää ei tarvi, koska se hankaloittaa syömistä ja ei sitä mitään hyötyäkään ole. Ja pallaa vaan poikkeen turhan takia. Ja kun nuo vartaat rupeaa olemaan valmiita, niin ripotellaan päälle vielä suolaa. Ja nuo vartaat voi laittaa jääkaappiin ottamaan sitten sitä grillin lämpeämistä. Ja just ennen kuin ruvetaan sitten paistamaan, niin laitetaan pikkusen vielä lisää suolaa siihen pintaan, että saadaan oikein hyvä maku kohdalle.
Vartaille tehdään tämmönen tarekastike viimeistelyä varten, eli se alkaa sillä, että laitetaan nuo luut tuonne uuniin, vähän paahetaan niitä. Niitä voi myös sille grillissä paahtaa, jos haluaa. Minulla nuo luut oli pari minuuttia grillivastuksen alla lämpeämässä. Saavat vähän väriä pintaa, ei niiden tarvitse sen enemmän kypsyä siinä. Pohja tähän tarekastikkeeseen muodostuu sakeesta ja mirinistä. Kumpaakin laitetaan 2 desilitraa kattilaan. Ja kun tuo seos rupeaa hiljalleen kiehumaan, niin laitetaan sinne sitten ne luunpalaset sekkaan. Minulla oli tuossa myös muutama sipuli paahtumassa kanssa, niin ne mennöö kanssa sinne pattaan. Annetaan tämän sitten kiehua hiljalleen 20 minuuttia. Ja jos tämmöiset videot kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanava myös tilaukseen. Ja muista painaa sitä hälytyskellon kuvaketta kanssa. 20 minuutin kuluttua lisätään 2 ruokalusikkaa sokeria tuohon seokseen. Laitetaan taas ajastin 20 minuutille ja kiehutellaan hiljakseen. Ja kun tuossa tuo 20 minuuttia on kulunut, niin sitten laitetaan 0,75 desilitraa soijakastiketta siihen sekkaan ja sitten taas kiehutellaan 20 minuuttia. Eli yhteensä tässä siis menee noin tunti ja sen jälkeen tämä on valmis siivilöitäväksi uuteen astiaan. Nyt sytyttelen nämä hiilet tälleen vähän eri tavalla, kun ne on sen verran kovia, niin eivät taho ihan tavaa sytykkeellä syttyä. Sitten kun ne on saatu syttymään, siinä menee semmonen 15 minuuttia, niin ladotaan ne tolle vaakariviin tuonne grillin toiseen pian. Tähän jouduin myöhemmin lisäämään muutama hiilen lisää, että sai vähän lähemmäksi tuota ritiilää tuon hiilikasaan. Ja sitten ruvetaan grillaamaan näitä vartaita. Eli laitetaan nuo vartaat tuohon grillin pialle ja käännellään väliajon kääntelyn jälkeen. Sitten voi sumuttaa niitä sakeilla ja välillä sitten myös jollain huiskulla huiskutella noita hiiliä, niin suohan niitä vähän lämpimämmäksi aina. Kun nuo näyttää valaamilta, niin sen jälkeen käytetään ne tuossa taresoosissa. Laitetaan pikkuseksi aikaa takaisin tuohon grilliin, käännellään ja sitten vielä ennen lautaselle laittoa laitetaan tuota soosia päälle. Nämä yakitori-vartaat on parhaimpia syötynä juurikin tuosta suoraan grillistä, eli nyt ei tule semmoista hienoa yhteiskuvaa näistä, kun ne syöttiin tuosta lennosta. Noihin jäpi rappea pinta ja sisältä ne on sopivan kosteita ja meheviä, eli tämä on aika lailla hyvä. Ja yllätyksenä paras näistä kaikista oli tuo jauhelihaversio. No muutkin oli toki hyviä, mutta tämä oli ihan paras. Voi tietysti olla, että se oli viimeisenä tehty, eli se oli se grilli sopivasti kerennyt vasta lämpiimään, että se onnistui siinä. Mutta todella hyvän makuisia oli kaikki. Ja yllättävää kyllä se kanan nahkaversiokin, mikä tuossa näkyy, niin se on kanssa ihan älyttömän hyvä. Mutta se ei kestä sitä, että se jää. Ja muutama sananen sitten tästä Conro Grillistä. Eli tämä oli Kasai-nimisen firman valmistama. Firma pitää majaansa Englannissa ja tekee näitä Conro Grillejä lähinnä ravintolakäyttöön. Se näkyy myös tässä laadussa, eli nämä teräsosat on todella hyvää laatuisesti tehty ja myöskin nämä tiilet vaikuttaa hyvältä. Ja myös varaosia näihin grilleihin olisi hyvin saatavilla. Minä tilasin tämän oman kappaleeni Saksan Amazonista ja kesän mittaan tehdään useampi video, mitä tällä kaikkea saadaan aikaiseksi. Koska tätä grilliä ei saa kiinni, niin nämä hiilet laittelin vesiastiaan, otan sitä pois ja kuivattelen seuraavaa käyttökertaa varten. Ja nämä hiilet pallaa tosi puhtaasti, joten tuota jäännöstuhkaa jää todella vähän, jos vertaa muihin grillihiiliin. Eli jatketaan syömistä ja myönnähän taas seuraavan videon parissa. Moi moi!